Welcome to GTA. Ai niin, joo, täällä on tätä muutakin liikennettä. Oh, miksi nää motorilla pysähtys keskelle tietää? Miksi kukaan ajas pyörällä motorilla? Koska... Älä kyseenalaista. Miksee? Mennä sieltä oikealta, mä menen täältä vasemmalta. Joo. Yes. Pyörällä otti huonomman reitin, koska tää on tota yksisuuntainen, että täällä on niinku eri suuntaan menee. Mut hei, kuka siinä? Moi! Noniin, siinä meni yksi. Poikaka! Poikaka! Oh, siinä meni toinen. Mitä? Kaasu! Mikä tämä on? Mitä sä kuollu? Mä ajoin sun päälle. Mitä toi yks rekka tekee tuolla? Missä? Edessä päin. Joo, se on vähän jännästi kyllä siinä. Jallu! Hei, hyvä, hyvä jo. Ei! Tää Jallu, hei. Tuo rekka on villin näköinen. Miks on ajanut tuo? Jallu! Ei! Joo. Jää sen eteen, mä tuun takapäin. No niin, hyvä. Easy game. Mä niin näin. No mitä? Au. Riberino. Tää rekka on sun päällä sit. No niin, okei. Okay. Joo, kyllä sitä ottaa osuuma. Mä mietin, kun tää rekan rengas on sun päällä, sä sille, ai, minä otan aurinkoa tässä. Kuka käy? Se on yhden pisteen johto, nyt tulee jännät. Häh, mä en oo viimeisenä. Mitä? Tämä molemmilla on niinku yhden pisteen ero, tässä 58, 57, 48, 47. Nyt tulee sitten vissiin vielä uusi game mode. The numbers, Mason, vaduuteen mihin? Keep the pace. Race where players sitä maintain speeds above a set minimum with the minimum increasing every lap. Okei. Okay. Jep. No niin. No niin, let's go, mates. Eiköhän mennä. Ready to play. Tää tietyllä nopeudella ajaa. Okei. Okay. Tää voi olla jännä. Näillä autoilla pitäis päästä nopeaa. Okei. Okay. Ah, tässä ei ollutkaan boostia. Joo. Build up your speed. Okei. Okay. Joo, tässä aina sitten, jos se putoo tommosen tietyn rajan alapuolelle, niin... No, mä ajan niin nopea kuin pääsen, niin that's enough for me. Oho, upsista Jermo, sori. Ei! Joo, mutta tässä ei myöskään kannata kolaroida. Ei näköjään, se lähtee siitä se nopeus kokonaan. Oha! Mikä se siellä oli? Mikä peru tuo oli? En tiedä, mutta kiitos. Siellä ne jätkät vaan vetelee menemään. Siis mä en tuota hyppyristä ja se hyppyri tarttu niihin minun renkaisiin kiinni. What? Ei kannata ostaa niitä halvimpia renkaita mitä löytyy, kun käy noin muuta. Siis sulla nyt oli varmaan ne kaikkein halvemmat mahdolliset renkaat siellä alla. No näyttää vähän siltä. Made in China renkaat. Joku oli käynyt vähän pikaliimaa vetäisemässä sinne. Pikaliimaa, nyt on jo kyllä rengasinnovaatiot keksitty. Mieti kyllä siis niinku pikaliimaa tai sitten tuolle... Ei, mene. Perkele. Pikaliimaa tai sitten nuo renkaat oli tehty oikeesti jostain mustekalan lonkeroista, koska... Ei mulle tuu mitään muuta syytä mieleen, että minkä takia se on tarttunut tohon ramppiin noin vahvasti. Sitä ei moni tiiä. Mitä jopilko peli päättyy tuohon? No kun se päätti vähän vilaa. Vilvelähtää, mitä? Päätti vilaa. Siis se päätti vähän kolahtaa. Mitä sieltä näkyy? Oli se päätti vähän vilaa. Mitä? Tää on niitä harvoja siis kertaa, kun Lyffi, sä oot ainoa jäljellä, sä voit lopettaa. Ei, minä haluan vetää tän kunnialla loppuun. Tää ensin, tää on ainoita kertaa, kun mä voin voittaa. Oi. Mä ajan mereen. Tää nyt päässä näyttämään. Tää on selvästi sun alaa vai? Kyllä. Kaipa tää on. Siltä vähän näyttää. Että päästä näkemään mun eeppisen animaation vihdoinkin. Mä oon ottanut koko pelin sitä nyt tässä, että päästä näkemään sen. Kuinka monta läpiä tässä on enää jäljellä? No ei, nää tämä viimeinen. Okei, okay, tässä... Mitä? Nyt! Viineri. No, sitä välillä sattuu. Oi! Joo. Elikkäs peli näköjään päätti lopettaa minulta tuon rallin. Kiitoksia siitä. Sä eikö nähnyt mahdollisimman? Mitä sulla tapahtui? Ai miulla. Näin. No siis miehän just sanoin, että minä ajoin sitä yhdestä rampista, niin se jotenkin... Niin. Mikä se siellä oli? Oikeas paruutuu! Niin. Se jotenkin otti niihin renkaisiin, se heitti mut ylös alasin siitä, minun auto pysähtyi. Dead. Välillä asioita tapahtuu. Näen mä. Välillä kuuluu tämän. Ja tämän takia sinä myös meni johtoon vielä. Ei, yes. Keep the pace. Seuraava sitten vielä. Keep the pace 5.
Jos niinku nyt ei vaikka jäisi kiinni. Olisiko mitä? Sunday driver. Onko mä sunnuntaa ajelija, okei. Okay. Sunnuntaa suhari. No näin. Sä oot Jermun pro racer, sä oot pro racer ja Jallun pro racer. Mä oon sunnuntaa ajelija. Selvä homma, kiitos. Niin. Tää pitäis ready to playkin ottaa, ho. Kaikki ajaa tikku suoraan. Niin. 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 Oho, tähän kääntyy mukavasti. Jaha. Moi Jermu, nyt sun on aika pysäyttää. Hyppyreitä. Joo, minä en tällä kertaa niihin kyllä mene. Hyppyreitä joka puolella ja minä menen kyllä, kun mä saan hyvät vauvit siitä. Mitä sä hävii? Sä saat tuhottua Jermu ehkä. Hetki, miksi täällä on hullilukterita? Mitä? Miksi täällä on lentokone? Törmää Mikä? Siihen. Do Mennä. It! Just okay, no, do no, it! Mennään sitten tänne päin, selvä. Jaha, nyt on vähän tänne päin. Nyt on vähän kautta vissiin pakko vetää hyppyreistä. Oliko toi alas niinku paniikki vai? No hieman, kun se lentokone spawnas muutaman metrin päähän minun kellosta. Mä luulin jo aluksi, että mä ennen niinku... Come on, kaasua, kaasua. Mä ajattelin, että se tota... Meepä sinne, Jopi. Kun mie ihmettelin niitä helikoptereita yhtäkkiä... Lentokone. Mitä sä teit, Cliffy? No! Sun auto veti ihan ihmisettiä. Se kuuluu asiaan. Oho! Ei! Ei, mun eksploodi loppu! Tää tulee muuten siitä ambulanssi vasta, että alkaa varovaisu. Siis, tää tulee yllätyksiä! Joo! Hyvä, että sä meet siellä ekaan. Vielä on aikaa. Vieltä! Joo, hieman kyllä. Come on. I can do this. I believe I can fly. Hallo. Tiedätkö mitä? Menee nyt sitä kaasua. Tää on kyllä... Tää kameran kuvakulma on niin kauhea. Eikö noin yhtä jo enää? Okei, that was easy. Voit sä lopettaa to? Wuh! Kuinka monta läpi etellä jäljellä? I am the winner! Nolla! Päättäköhän tää sitten niinku... tasapeliin? Ei, kun sä pääsit ensimmäisenä maaliin. Se vähän riippuu, pitää nyt kahtoa. Et sä kattonut, miten paljon sä saat siitä sitä... niitä pisteitä. Sä oot 13. Taisi olla 16, en tiedä ihan varmasti. Sä oot 15. Jotain siltä väliltä. Kohtahan toi nähdään. No ensin nähdäänkin. Mut sä saat enemmän RP-täkin, joten sä voitit ton tossa, koska sä olit ensimmäinen siellä, niin... Kait, en tiedä. Teillä on tasapeli, hei. Se päättyy tasapeliin. Joo. Niin minä arvelin. Kyllä sä voitit. Eikö se päättyy tasapeliin? Ei, kun siis me tarvittiin tuota äskeistä rallia. Ai, niin. Niin, niin no, Jallu oli edellä päin, niin niin. Joo. Eilist winner! Tästä sitten vielä. Wieneri. Takaisin session. Wieneri. Voisin Cliffi näyttää sulle vähän asiaa. Mä en tiedä, että sä nähnyt sitä. Hetkinen, mitenkä joppukaa tuon voitti? En mä tiedä. Mä en tiedä, millä perusteella sä antoi mulle voiton. Sitä on samaa sessio suoraan. Hyvät rallit. Joo. Mitä? Mä oon varmaan eri sessiossa. Ei, kyllä sä samassa oot. Siis hetkonen, tämmönen pikkunen toimistokabinetti, kun tässä mukaan pystyy pysäyttämään tämmösen SWAT-mobiili. Mitä? Okei. Okay. Siis tämä pikkunen toimistokaappi, mikä tässä on, mie ajoin tällä rekaalla siihen. Mitä? Tällä on tällainen laatikko, loota homma systeemi. Joo, ottakaapa hetkonen. Taas tää, mitä videopeleissä... Antapaa kun minä näytän. Tuu, mä haastan sut täältä. Noniin, tuu. Mua pelottaa. Mikä? Siis se on niinku... Se on aika tiukasti pultattu kyllä kiinni siihen. Se on niin tiukasti pultattu kiinni, että sun auto meni läpi tuosta niinku osittain. Niin. Tuu, mä haastan sut. Tuu. Kyllä se saa tää liikkeelle. Mä tiedän sen. Se on niinku suomalainen mies grillijonossa. Se ei siinä. Se ei lähde mihinkään siitä. Se tappelee vastaan jo sille mitään tekee. Tule! Oho, kyllä se suunnan sun näköjään. Hei Jallu, oota, mä tuun tänne auton katolle. Noni, pystytään mä menen kyykkyyn tänne jotenkin. Joo. Hei, se animaatiot. Se on hyvin tiukin siinä. Joo, se on kyllä aika... Siinä voisi aika Yhdysvaltojen armeija ottaa vähän selville, että mitäköhän materiaalia tämä mahdollisesti on. Niin, se olisi kyllä ihan hyvä tietää. Että tää niinku videopeleissä on aina niinku tällaisia metalleja. Tää ei oo ihan tämmönen perus Ikeasta saatava kaappi kyllä tämä. Tuo oli ihan jännä. Huutokonsertti kommentoitu tuolla Twitterin puolella.
Huutokonsertti. Huutofestari. Ei, ei, ei! Screw you! Mitä sä teit, Klippi? Mitä? Oha! A-tankki, morri! Täällä. God damn it, huu! Ei ollu. Ei! No ei! Ei! Minä voin!